Hyvää huomenta! Tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on muuttovlogi. Tänään on maanantai 27. syyskuuta ja mä oon lähdössä ihan kohta Ikeaan ostoksille mun tulevan kämppiksen kanssa. Nimittäin myöhemmin tällä viikolla me muutetaan omaan kotiin ja tää on siis mun eka oma koti. Toki asun siellä kaverin kanssa, mutta silti meidän pitää ostella vähän huonekaluja ja muita pieniä juttuja, joten tehdään hankintoja tänään ennen treenejä. Mutta joo, mä ajattelin kuvailla tällaista muuttovlogia tässä viikon aikana, niin päästä vähän näkemään, että mitä kaikkea mä täällä touhuilen. Muista pistää peukku pystyyn ja tilata kanava, jos tosta vielä tehnyt, niin pysyt mun menossa mukana. Mutta nyt lähdetään kohti Ikeaa. Not yet. Five meters, so I think it's the next. It's not bad. No. And I like the color. Me too, though. Yeah. Like 20 more. So you should buy them from there. Tässä on mun tuleva sänky. Sorry, I'm speaking Finnish. Sitten mun huoneeseen tulee tämmönen lipasto. Tää maksaa vaan $119. Okay. There's some cute bowls. I don't know if Jacqueline has some bowls. You always have like Tim Hortons or Starbucks before you came to practice. Yeah. Nyt pieni lunch break. Me haettiin Tim Hortonsista jääkahvia ja frappit. Different languages. Oh, this is good. Mmm, so good. Okay. Here's yours. The first one is just like just this. Yeah. I know. Yes, go left and right. Ooh. Aamupalaksi 2 beigeliä, paistoin kananmunaa siihen ja sitten vielä pieni jogurtti. Nyt on siis tiistai, kello on kohta 9:30. Mä kävin suihkussa. Kello on nyt 1:30 ja mä lähden kirjoittamaan vuokrasopimusta. Mä luulin, että me kirjoitetaan se viime lauantaina, mutta ei tehty sitä. Joten nyt kirjoittamaan vuokrasopimus. Ja en vielä tiedä, että muutetaanko tänään, kun tää meni näin myöhässä. Se selviää sitten, kun mennään kirjoittaa se vuokrasoppari. Joten let's go! Vuokrasopimus on nyt kirjoitettu. Me käytiin tuolla Starbucksissa, mä, mun kämppis, team manager ja sitten se välittäjä. Joten homma on nyt hoidettu. Tänään pitää maksaa 2 kuun vuokra, eli mun osalta $1,700. Ja torstai aamuna päästään muuttamaan, että huomenna mun kaveri hakee ne avaimet. Mut joo, mä jatkan tätä videota sitten torstaina, että hypätään nyt keskiviikon yli, koska huomenna ei tapahdu mitään tämän muuton osalta. Muuta kuin, että pakkaan mun kamat täällä, joten hyvää huomenta! Se olisi perjantai ja muuttopäivä.
Alun perin oli tarkoitus muuttaa torstaina, mutta avainten haku viivästyi, joten tänään sitten olisi muuttopäivä. Team Manager tulee hakemaan mua 11 jälkeen ja sitten me ajetaan Ikeaan noutamaan mun huonekalutilaus ja sitten ajetaan meidän kämpille. Sitten siellä olisi luvassa siivousta, huonekalujen kasausta. Sitten pitäisi käydä ruokakaupassa jossain vaiheessa purkaa tavarat, joten hommaa riittää. Katsotaan, mitä kaikkea saadaan tänään tehtyä. Mutta mä täällä pakkaan nyt mun viimeiset tavarat. Täällä on jo laukut lähtövalmiudessa. Joten katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessaan. Nyt mä oon lähtövalmiudessa. Mä vein jo kamat tonne pihalle. Siellä ne oottaa. Mun kolme isoa matkalaukkuu, käsimatkis ja treenilaukku. Joten nyt ootellaan vaan kyytiä. Täällä on bokseja. Ja mä yritän saada kaikki nyt mahtua tänne autoon. Toivottavasti me saadaan kaikki mahtua tänne. Nyt me saatiin kannettua kaikki laatikot tähän aulaan. Tässä on muuten magee aula. Joku mies auttoi meitä ihanasti ja nyt pitäisi roudaa nää hissiin, joka on tuolla. Ja sit vielä kämppään sisään. Tässä on ihan sikan tavaraa. Mutta tästä selvitään, mulla on hirveä hiki. Nyt on saatu kaikki kannettua tänne sisään ja täällä on hirveä kaos. Tähän tulee keittiö, tuolla meidän sohvat, tuolla on toinen makkari, täällä on mun makkari. Ja tää on kyllä aikamoinen kaos. Mä oon ihan punainen, kun me kannettiin kaikki nää kahdestaan mun kaverin kanssa. Mutta nyt mennään hakemaan vähän ruokaa ja sit tullaan kasaamaan. Kattokaa, mikä meidän autos oli. Parkkisakko. Mentiin sitten hakemaan ruokaa, niin eiköhän se paikka ollut kiinni, mä päätin sitten tilata kotiin, joten puolen tunnin päästä tulee ruoka tänne. Nyt mennään etsiä parkkihallista autolle paikka. Sitten alkaa armoton tavaroiden kasaaminen, mutta kyllä tästä selvitään. Odotus pakitaan. Okei, täällä on jääkahvia ja mun lounas. Mine too. Can't wait. Me käytiin tuossa Canadian Tireissa ostaa vähän työkaluja. Ja nyt mä aloin kasaamaan täällä sänkyä. Carmen ja Team Manager alko kantaa keittiötavaroita tänne sisälle. Sitten sen jälkeen Carmen tulee auttaa mua, mutta mä yritän täällä nyt ottaa tolkkua tästä. Meidän pitää kasata tänään kaksi sänkyä, kaksi livastoa ja huomenna varmaan kasataan sit sohva. Mut sit kun nää on kasattu, niin sit mä alan laittelee mun kamoja. Tuolla on tollanen kaappi, niin sinne ja tonne vessaan. Joten joo, semmoista. Eka sänky on nyt kasattu ja kello on kohta 7, niin me lähdetään ruokakauppaan. Sit kasataan toinen sänky ja viedään tässä välissä vähän roskia pois. Okay. And what's the river? I don't know, but it's good. Kattokaa mitä mä löysin täältä. Mun elämä on pelastunut. Mahtavaa. Huomenna aamulla mä keitän kahvit. Meidän kärry alkaa olla aika täynnä. Meillä on täällä parkkihallipaikka. I know. Just because we had the car, so it was easy to bring everything. The mushrooms? Yes. Avocados? No. No. Okay. Do you throw out the ones that are spilled? Yes. Is there something else? Thank you.
nyt on ruuat laitettu jääkaappiin ja kaappeihin, kello on jotain 10. Ostin myös kokista ja huomenna kahvia. Sitten pikku ilta palaa. Meitsi otti kananugettei. Ne on jossain tuolla. Tää muuttopäivä ei ollut kovin terveellinen, mutta pakko on syödä jotain, joten nyt syön nää ja sit aletaan kasaamaan lipastoja. Ja pitäis käydä vielä suihkussa ja ehkä purkaa vähän matkalaukkuja. Nyt mä tarviin sieltä jotain juttuja. Ja kello on nyt 10:50. Tästä tulee pitkä päivä, mutta ei se haittaa. Huomenna vasta illalla treenit, niin se on okei. Kello on 21. Mä oon ihan räjähtänyt. Me saatiin kasattua osittain toi yksi lipasto. Ja täällä näyttää tällä hetkellä tältä. Ja ei vitsi, mä laitoin mun sänkyyn lakanat, mitkä mä toin Suomesta. Ja ne tuoksuu ihan kodilta. Vitsi, tuli semmonen fiilis ihan kuin mä olisin Suomessa, kun nää tuoksuu ihan kodilta. Joten en malta odottaa, että pääsen tänne nukkumaan. Nyt mä vähän laittelen tätä vielä. Sit käyn suihkussa. Mutta tänne vessaan tuli myös tää peili. Ja tässä on sit tää suihku. Se aukee tälleen. Ja tää on ihan brand new, joten mahtavaa. Mut joo. Nyt mä vielä vähän kattelen, mitä tuolta laukusta löytyy, ja sit menen suihkuun. Täällä on nyt pien katastrofi, nimittäin mä laitoin mun laukut lattioille, kun vielä ei saa vaatteita tohon lipastoon. Mä vähän puran näitä. Ja mä laitoin tänne jo vähän kamaa myös. Mut täytyy keksiä näille vielä paikat. Kello on nyt sen verran, että on mun nukkumaanmeno aika. Mut mä haluan näyttää teille nopeasti tän mun vaatekomeron. Mä laitoin villapaidat tänne roikkumaan ja sit hupparit tähän. Ja sit täällä on mun takkeja. Tuolla on mun putsilakanoita ja pyyhkeitä. Ja noi menee sitten vielä jonnekin. Sitten täällä on kaikki kamat, mitkä menee siihen lipastoon. Mutta nyt on mun aika mennä nukkumaan. Palaillaan asiaan ehkä huomenna. Joten hyvää yötä. Yöpöytä saapui just tonne aulaan, joten sain senkin kasattua. Ulkona sataa vettä ja ikkuna on ihan likainen. Nyt mä menen tekemään aamupalaa. Okay, now I'm gonna make some coffee. Sitten ekat kahveet. Pakko sanoa, että suomalainen kahvi kyllä maistuu. En ole 3 viikkoa juonut ja iCaffe kauramaidolla. Maistuu ihan kuin olisi kotona. Ja tietenkin Marimekon kahvikupista. Täällä on valmistumassa kaurapuuro. Ja voin sanoa, että tämä maapähkinävoi on maailman parasta. Musta tuntuu, että mä laitan siihen vielä puolikkaan banskun sekaan. Mun ääni on jotenkin painoksissa. Mä en tiedä, johtuuko siitä, että mä menin niin myöhään nukkuun, mutta let's see. Nyt mä valmistelen mun aamupalan loppuun. Me saatiin kasattua mun lipasto. Nyt pitää vielä kasata toinen mokoma. Ja kello on 11:30.
Me käytiin tuossa ennen lounasta Walmartissa ostoksilla. Mä voisin nyt näyttää, mitä mä ostin sieltä. Eli mä ostin tuonne suihkuun tällaisen ritilän, mihin mä saan mun purkit. Sitten mä ostin shampoon ja hoitoaineen, suihkugeelin, pähkinöitä, 3 tällaista patukkaa testiin, näitä pattereita, kuorimaveitsen ja tavallisen veitsen, vessaan tällaisen koukun, mihin mä saan mun pyyhkeen. Ja sit mä ostin vielä tällaisen pienen korin, mihin mä saan laitettua mun pyyhkeä. Joten nyt mä vähän laittelen näitä paikoilleen ja 1/2 tunnin päästä lähdetään sitten treeneihin.